Nyt se taas mennä. No niin. Oi saakeli! Okei, nyt perkele! Mitä? Toi taulu on aika kovan näköinen. Täällä taas Amnesian parissa jatketaan peliä. Mä en yhtään muista mihin me jäätiin, kun sitä vähän aikaa kun mä frapsasin. Mutta nyt on YouTubesta pari video uploadattuna, että menkää semmoseen kanavaan kuin Amnesia. Suomi Freestyle, kyllähän te nyt ootte niitä jo kattonut, mutta... Niin, mie en voi ymmärtää sanoa, kun... Niin, en mä ymmärrä itsekään, mä vaan sekoilen. No kumminkin, Tuippi kattoo jotain elokuvaa, että se ei tuu peliin. Ja se pelastan Amnesian läpi, että... mä en ymmärrä, että se pelis koko viikonloppu pelas. Amnesia pääsitään läpi, mutta... ei välitetä siitä. Jatketaan metätä Unskin seurassa. Okidoki. Pistän ton ajastimen taas tosta päälle. Sitten otan tuolta noin. Noniin. Ei varmaan vielä mennä noihin laboratorioon vaan ja sellariin. Sun pitää hakea sinne viinikellarissa avaa. Mä oon täällä. Ei. Ei mä oon täällä, voi vitsi. Won't budge. Mä oon niin kamalassa paikassa. Mä oon semmosessa paikassa, missä haetaan semmoset vivut ja se mölli tulee semmosessa vastaan, semmosessa rappusessa. Taas. Mölli. Mä ajattelin, että mä saa helpossa paikassa. Kylmät väreet tulee heti kun mä starttasin tän pelin. Mä pitää mennä johonkin archiveihin. Teen itselleni tämmösen barrikadin tähän. Jos se zombi tulee, mä voin mennä sitä tohon vaikka piiloon. Ihan sama mitään tehdä. Valoo vähän. Katsotaan. Musta toi ovi oli kyllä kiinni viimeksi. Mitä ihmettä? Mä menen tällä hitaasti ja hiljaa, niin se mölli ei tuu ja huomaa mua. Älä rauhallisesti. No, ei mitään, ei mitään. Tää on ihan hirveen pelottava peli, mulla tulee heti kylmät väreet. Olipas meidän tyhjä lipasta. Mä en uskalla mennä tonne yhteen huoneeseen. Ihan ylöskä ei mitään. Mä muuten kattonut. Täällä on oikeesti mitään hyödyllistä. Hoo! Näytyy jotenkin pelottavaa. Oo. Tää on niin kamala peli. Mä teen tommosen barrikadi tästä, se zombi tulee vähän piiloon. Juokse! Onneksi mä tein tän. Mihinkä? Se zombi tulee. Ja täällä ootte kun tää kuuluu Kuuluu sen mörön ääni. Apua! Urski! Auta mua! Voi, ei oo samassa pelissä. Että tää olisi joku kooppimodi. Kai Mä oon ihan kananlihalla oikeesti. Tää on ihan hirveä peli. Onneksi mulla on tinderboxia ja öljyä tarpeeksi. 40 tinderboxia. Ja öljyä 7. Ja 1 melkein täysin ääni. Mitäköhän täällä neulalla tekee? Lisäpaperia. Ai niin, me käytettiin COV. Löytyykö kaapista miten? Ei ollut mörköjä. Vasta tutkitaan siellä. Mä en mene tonne. Kuka sinun mennä? No, se mörkö tuli mua vastaan. Täällä on joku ihmepaperi. Joku ihmetaulu. Tutkitaan penkin aluset. Ei mitään. Näitä pöytiä ei voi heitellä.
hullu lähtee tonne noin? Sitten kun loppuu musiikki. Laissa loppuu. Mä en oo ihan varma. Koska musta nyt musiikkia? Mennään. Siinä on Tinderboxi. Sprintti päälle ja pois täältä. Oh, juokse, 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 juokse. Oh! Kaadu. Onneksi mä en näy sitä zombia, mä pelkään sitä. Se on niin kamala mörkö. Ja Tuippi sanoi, että tässä on vielä 2 muutakin mörköä. Semmonen punainen varjo ja sitten tässä on semmonen typerän näköinen. Ei minullakin tapahtu sitä, että siellä lenti pölyä kun meitä. Joo, mutta siis se, jos on semmonen punainen varjo, semmonen vähän niinku savua, joka seuraa sua, se rikkoo kaiken edestä. On ihan sairas peli. Head is pounding and hands are shaking. Pitäisikö mun lähteä pois tätä pimeästä paikasta? Ei sun tarvi. No, nyt on kama. Ihan varmasti, ei varmaan ollut tätä ruumista tässä viimeksi. Mikä tää idea on? Missä? No täällä se tuu tämmösen huoneeseen, missä on tämmönen selkäranka ja sitten sen selkärangan päässä on vauvan pää. Ja se tulee siivet. Se vauva oksentaa tyyli tommoista vettä ja tähän on tullut tämmönen ruumis. Tätä ei kyllä ennen ollut tässä, mutta Se vauva varmaan oksenti sen ruumiin siellä lattialla. se olisi aika hyvä. No joo. Nyt tämä on oikeesti ihan... Tää on ihan hirveä peli, mä oon koko ajan ihan kananlihalla kun mä tulet pelaa. Guest Room. Tänne sitten seuraavaksi. Kello on 8:30. Ja huomenna kouluun, ei. Se 8:30. Oh, ainakin mun... No, ei, no 25 yli. Ainakin mun 20 yli. No, näin se tuskin on mitään. Täällä on paljon tauluja. Ei sinne näihin epäolennaisiin asioihin. Piano meni kiinni mun Te sormiin. voitte pysäyttää, jos haluatte lukea, niin mä en jaksa pitää näitä. Mä pysäytän aina hetkeksi aikaa siis katson niitä tekstinpätkiä. Sitten mä pysäytän. Siis niinku otan ne pois. Täällä on kiviä, jossa on verta. Täällä kattoista tippuu verta. Sehän kivaa. Noniin. Still having nightmares, I see. 3rd of July, 18th, May 17th. Today I continued reading his account. Mä tuon piano. Yes, I can't shake them. They come Pysty. every night. we'll put a stop to them. You'll see. Mä en ymmärrä minkä takia tää Danieli ei riko tota ikkunaa, vaikka tällä sorkkaraudalla, jonka mä tosta nyt otin pöydältä. Ja me tosta ikkunasta läpi, siis mä en ymmärrä, miksei järki sano sitä. Kun olla tämmöisessä linnassa, joku mylli jahtaa sua. Ulos. En mä näe kuin valkosta, mutta kyllä se nyt jotenkin pääsee pois. Mitä mikähän tää ikkuna on puitten korkeudella? Katos tähän sitten sorkkarautaa. Noniin. The key. Öljyä. Let it be here. Okei, katsotaan nää koot. Oh! Teet oikein. You better find a place to hide. You have means to defend yourself. Hän meni kaappiin piiloon. Kuuluu mörön ääntä. Se mörkkö käveli tähän huoneeseen. Olis pitänyt pistää toi ovi kiinni. Jee, rauhallisesti. Head is pounding and hands are shaking. Ihan sama mulla. Rauhallisesti. Mulla murtu katto selän takaa. Ja nyt tää pörtyy lattialla.
Miksi tää meni lattian varaan? Odotetaan, että tää innoittava musiikki loppuu. Miksi tulee näitä välimainoksia? Myis vielä Nokiaa. No niin, nyt loppuu musiikki. Mörkö taisi lähteä. Juokse valoon! Se on purkki. I guess it is a good place to hide it then. 4th of July, 1839. It's done! The orb is the ancient stone relic now rests on my table. It's Tuo avain sisällä. Vai mikä toi? Tupakki, eikö? On toi avain. Machine room key. Ai niin, muhan piti auastaa se. Katsotaanko täällä mitään. Mä otan tän ristin mukaan. Mitä sillä tekee? Pystyy se tappamaan zombeja. Ei, mutta tässä on Kuole Jumalan valoon. niin, tässä on Jeesuksen kuva. Jeesus ristillä, jos se pelkää sitä. No voi himmetti, mä pudotis. Heittää ristillä. Eiköhän sen Mä haluan tästä huoneesta pois. Takaisin back halliin. Se on naru, tässä on tällainen kiva lampu, mihin vois vaikka... Niin. Mikä on brussia? Oi saake, mitä ihmettä? Ruumiinpala tullut tähän oven, että ei se zombi käynyt vähän riehumassa. Mikä on brussia? Joku voi kertoa mikä on brussia, kertokaa sitten kommenteissa. Ja on se oikeesti tietää, että luki Map of Brussia. En mä tiedä. Tuippi tietää varmaan, kun sä oot pelannut läpikin, niin... Kai se sitten tietää. Oi vitsi, tää on ihan sairas peli. Näyttää innoittavalta paikalta, mennään nyt vaikka tänne ensiksi. Löytyy öljyä ja Tinderboxi. No, paljon sulla on Tinderboxeja? Tällä hetkellä 15. Mulla on 43. Ja lamppuöljy melkein täynnä ja 8 muuten niitä öljypulloja. Mulla on aika paljon. Western Hall ja Heti nyt ruvetaan vähän käyttää. East Wing. Tämähän on hyvä paikka. Jaa, ei tonne pääse. Mä ajattelin, että jos tonne pääsee, niin mörköä tänne piiluun. Ei oo mörkö, se on... Mikä se sitten Tuo on? mörkö kuulostaa vähän powerilta. No mörkö se kyllä mun mielestä on. Powerin pitää mennä aina 10 aikaan nukkumaan, ettei mörkö tulee ikkunasta ulos. Tai just täällä perus. Tässä huoneessa ei ollut yhtään mitään. Täällä hakumasta ihan täysin. No ei tässäkään huoneessa ollut mitään, kun me ei tiedä edes minne pitää mennä. Seinässä on reikä. Tuipi puhui sitä Agrippa-nimisestä henkilöstä. Tossa oli joku Agrippa-niminen nimi tuossa lopussa. Se on ehkä se viimeisin pelaaja. Siinä on kivi. Pitääkö tää yks... Öljyä. Tää on se paikka, mikä voi hajottaa, mut se ei hajottaa. Mihin pitääkö tää itse... Se meni helposti rikki. Piti vaan viedä kivi siihen lähelle ja heittää se sinne. Pitää pikkusen lopettaa tätä Frapsers, mä jatkan heti sen jälkeen. Toi pian se 15 min satas täyttä. Okei, tää äijä on niinku katkonut näitä eläimiä vissiin täällä. Kauheita ääntä kuuluu ja verta on pöydällä ja lapioita ja... Mitä kaikkea? Oo. Mitä? You hear that? Mitä vittu? Häh? Toi taulu on aika kovan näköinen. Mielestäni se äsken oli kyllä ihan erinäköinen. Tuolta taululta lähti silmät, tommoista henkilöltä silmät ja suu. Ja nenä on tommonen ihan ruttunut. Silmät ja suu, se ei ja voi kuka vaan... idiootti tekee tämmösiä patsaita? Varmaan unssit on ollut asialla täällä.
En mitä patsata. Se on sun ihan varmasti sateen. Patsa on jollain käsiä eikä päätä, mutta kyllä vehkeet löytyy. Mene nyt. En, se on taideteos. Taideteos. No, Joo. mikä. Mä lopetan frapsaamisen nyt.